Ilmastonmuutos on vakava asia ja kysynkin nyt, mitä toimia meidän puolueemme ehdottaa ilmastonmuutoksen ehkäisemiseksi? Yksityisautoilusta luopumista. Se on paras tapa yksityishenkilön vaikuttaa. Ai jaha, täällä sitä taas demonisoidaan yksityisautoilija. Mitä se auttaa, jos minä luovun autoilusta, kun muut kuitenkin jatkavat tuolla autoilua? No toisaalta, jos koko ihmiskunta luopuu autoilusta, niin sitten minäkin luovun. Tai toisaalta, jos ihmiskunta luopuu autoilusta, niin mitä väliä sillä enää sitten on, jos minä ajelen vähän tuolla. Että en luovu ikinä, mutta maapallo pelastuu.